Ja aivan loistavaa iltaa, huomenta kaikille. Meikäläinen on Poke, toisaalta nimeltä se Kim. Ja tänään taas oikeastaan varmaan viimeistä kertaa tässä meidän ihanassa ympäristössämme. Ja sitten sieltä vielä uusi poi. En tiedä saako sinua näköä. No, voi. Okay. Ja sitten meidän yleisin kuvaajamme. Ja of course meidän dokkomme täällä näin. Niin tänään kuvaamme jälleen kerran ihanaa videota tänne Wolf-triolle. Mutta pääaiheena tänään on se, me kidutamme Antonia. Syynä on se, että Antoni on tässä tapauksessa, oikein toisella nimellä PK, ollut niin monta kertaa myöhässä aikatauluista, niin hän joutuu tänään vähän kokemaan asioita. Emme vielä tiedä, mitä Antto joutuu kokemaan, se nähdään sitten. Voi olla, että jotain huonoa, voi olla jotain hyvää, ei mitään. Noniin, matka kohti punishmenttiasi. Elikkä joo, tänään meikä lukitaan tänne. Joo. Ja jos katsoo tätä, niin tää näyttää tämähän on aika ahdas. Ja mun auton avaimet menee. Niin, siis Anton lukitaan meikäläisen vaatekaappiin, koska ei löyty muutakaan kivaa paikkaa. Mä ehdotin, että se olisi voinut lähteä toi parvekkeelle oleskelemaan, mutta talvi, ei kiitos, emme laita toista katumaa sinne. Elikkä ei muuta, siinä on se kamera. Eikä Joo. mitään. Noin. Siinä on se kamera, ei mitään, onnea matkaa. Antonin kirjoitusaika, katsotaan kauan on. Alustavasti ollaan puhuttu, että päästetään tää jätkä takas täältä näin noin vähän yli 3 päässä. On menoja silloin. Täällä ollaan. Mä asettelen tän kameran tähän. Joo, hei, me lähdetään kauppaan niin olisit sä halunnut jotain? No, tuoks joku semmosen kokistero, mulla on vähän jano tässä. Katsotaan mitä saa, harkitaan. Täällä mä nyt sitten oon. Se 1,5 tuntia. Ulfriin, toi yksi halu kokitsero. No kuulen noin. Ai kamala. Tää on taas tosi hauska idea. Liikkuu täällä näin. Cupcakein kanssa. Se on se Discord. Eko, Mitä? we leave it. Fuck Ok. you. Okei, fuck you too. Fuck you 3. Fuck you 4! Ei ymmärtänyt sitä vitseä. No en ymmärräkään, mä oon huono vitseen ymmärtäjä. Ai niin, mä en saa varmaan myöskään avaa tota kahvaa, ellei tarvii mennä vessaan. Joo, vessaan saat mennä vaan sillä ja cupcake auttaa sun vessaan. Aivan. Mä haluan nyt jo pois täältä. Mä haluan tää 4 minuuttia, mä haluan täältä... Se sitten se video ei katkee kertaakaan sulta. Ei katkea, mutta jos mun täytyy soittaa sille yhdelle kaverille se myöhemmin. Joo. Mä aloitan sit uudestaan heti. Sinne lähtee. Voi jumakauta. Tää on niinku tosi... Onks ketään vielä lukittu kaappiin? Tää on vähän niinku... Tää on vähän niinku ihan just Timuksen se... Kun se Olli lukittiin sinne... Hauta-arkkuun. Vai sitä on nyt... En mä tiedä. Onks niitä lukittu kaappiin edes ollenkaan? Ei. Ei niitä oo. Ääniä kuuluu. Ai mulle puhut vai? Joo. No en mä vielä tarvii. Mä koitan. En tänne vaan nukkumaan. Hyvä yöt. Kello on kyllä... En edes voi katsoa paljon se on ilman, että toi nauha katkee. Bye bye. Ja aivan loistava päivä taas kaikille täältä minun puoleltani. PK jäi tonne ja me lähdetään käymään kaupassa oikeesti jotain kärsimystä sinne. Varmaan se Coca-Cola Zero ainoskin ja sit jotain muuta kivaa. Että mitäs mieltä Wolfboy on tän päivän haasteesta PK:lle? En tiedä. Katsotaan mitä menee.
No mietin nyt, jätkä on muutama kertaa pitänyt laittaa videot oikeaan aikaan ulos. Ja se on vähän myöhästynyt, niin eikö toi ihan ok sille? Mä en oo itä välittänyt, mutta joo, ihan suht kai. No. Uskoisin. Jos aikamäärät annetaan, aikamäärästäkin pidetään huolta. Joo, mutta jos editoijalla on menoja, niin se pitää laskea huomioon. Anton itse myöntää, että hänellä ei ole mitään kiireitä ollut. Hän on vain ollut laiska. Ajatellaan, mä olisin ollut täällä ihmettänyt ihan silleen, että täällä ei olisi ollut ketään täällä seurana. This challenge could have been worse. Mitä mä keksin tässä nyt tekemistä? Täällä on tylsää jo heti. Jos mä ottaa 7 minuuttia, täällä on nyt jo tylsää. Ja tulee varmaan miettiä, että niillä hetkellä tulee kestää 1,5 tuntia. Tarvitsetko jotain? Ei, mä vaan vituttaa, mä haluun ulos täältä. Haluatko vettä? Tuo vaan, mulla vähän hieno. Haluatko syödä vaan? Ei, mulla on nälkää. Hauska juttu on se, että mä en oo syönyt koko päivänä ja silti mä sanon, että ei oo nälkä. Kiitos. Refreshing water. Siruns. Mä otan pientä kuvamateriaalia myöskin, mutta se ei tule ihmisiä ihmisiä. Niin, otetaanko me energiajuomat? Eihän se Mä voin vaikka maksaa meille molemmille yhdet tanderit. Otatko sieltä meille tanderit? Mä otan normaali, mä join viikonloppuna saunassa jo noita non-sugareita, niin otetaan normaalit. Mä en tiedä yhtään miten kauan niillä jätkillä menee. Meneekö niillä oikeesti 1,5 tuntia vai meneekö niillä vähän kauemmin? Mä uskon, että kuitenkin ne on sanojensa mittaisia jätkiä. Saatana seinä. Joukuttaa kyllä sen verran, että pitäisikö nukkua täällä? Tossa kiva pieni käsinne. Aha. Ups. Olisiko mä vaan nukkua täällä? Aika menis nopeammin, jos mä nukkuisin tässä. Täältä kaikki. Pitäisikö sille viedä pari perunapiirakkaa? Tai pari riisipiirakkaa? Voimme sille pari voikorosenttiikin vielä? Mitä? Se on mulle ihan se sama. Mä kumminkin nyt ostan noin juomat ja toi noin burgerit. Ehkä noin joku 4 kannaa. Siis mitä? Näitä. Joo, viedään vaan. Kauppamateriaali kun 7 minuuttia. Oi että, ne olis kyllä ihania. Mitäs olisiko sit tossa kaikki? Kyllä me voidaan PK:lle jotain keksiä sit. I say hey, what's going on for fuck's sake? Take the dog for a fucking walk. Aha. No niin, ja nyt lähdettiin kaupasta ulos. Emme viittinyt siinä kaupan kassalla alkaa kuvailemaan mitään, niin on tähän näin tulleet. Anton saa 3 eri pätkää, mitä se joutuu sitten alkaa editoimaan yhteen. Katsotaan mitä se löytää, mitä kivaa kontsaa se löytää sieltä. Se ei yhtään tiedä mitä se on saamassa. Mä haluan jo pois, mä haluan
Mä haluun pois. Tulkaa jätkät, hima ei puoli tuntia, ei Alepahan tuossa ihan vieressä, ei voi kestää tuntia 30 minuuttia mennä sinne. Ei voi. Tyhmä puulauta. Ja oikeastaan mä en haluaisi kertoa sille, että sit kun sillä alkaa tietysti se punishment olemaan siinä jossain puolivälikässä, niin ehkä sitten voidaan katsoa, jos sanotaan sille se inkikivääri-shotti. Mutta kyllä mä sanon, että voitais me kyllä tähän väliin joku ruoka tehdä vielä. Sinänsä vai? Kattoo. Niin, kattoo. Kyllä noiset burgeritkin pitää vähän alkaa nälkää sinänsä. Et säästää ne vaikka sit sille muuttoviikon lopulle sinänsä. Ai että. Tääkin yksi työmaa. Ja kumminkin tuolla pitämään sille aika paljon varmaan tässä kuvaston aikana, niin kumminkin seuraa. Niin se nyt sinne hulluktuu. Mulla on liikaa avaimia. Noniin, ja päästään takaisin loppukäteen. Ei mitään, hei. Nähdään kohta siellä Antonin päädyssä tuolla ylhäällä. Alakerralla sanoo moro. Kotiin nyt jo. Te tulitte nyt jo. Ei tossa kaupassa kauan kestä, kun lähdin vastaan maassa. On mennyt vasta puoli tuntia. On mennyt puoli tuntia vasta. Voi ei, tunti vielä. Oh fuck. Älä välitä, tule multa kohta 3 videota. Jee. Mitä oot itse kattoo ne oikein se muotoa sitten. Ai jaa. Mitä? Kiva juttu. Mä oon nauttinut tästä lasillisen vettä, että... No, se on ok. Tässä on vieläkin tämä. Tää vois niinku tähän ympärille ja sitten voidaan meikäläinen viedä tästä lenkille. Hehe. Ei ne varmaan kun lähtee kuitenkin lenkille sen koiran kanssa, niin kun ottaa tämän tästä, ellei niillä ole tuolla jotain. Jee. Tarvitko vettä lisää? En mä tarvii, tässä on nesteet mitä mä tarviin. Viekö tän ainakin menee? What's this? Jääpiirä. Otetaan sakkaa. Jee. Se Karjalan piirakoita. Onpa hyvä. Kääntää nyt jotenkin silleen, että tossa on yksi kenkä, se saa olla mun mukiteline. Paitsi ei täällä on mukeja, mutta toisaalla on. Joo, tää ajattelin, että en mä... No sepä mukava. Eihän tää ehkä varmaan niinkään paha oo, eikö? Vittu mä pelästyn. Hello. Sulla on yksi rangaistus tiedossa. Voi ei, mikä se on? Näet sitten tulevaisuudessa. Ai, yksi, mitä, siis niinku nyt tämän jälkeen vai niinku Siis tässä videossa. tässä samassa videossa? Mhm. Onko se nuuski? Siis tuossa 20 kohdalla, niinku 20 minuutin kohdalla niinku alkoi heti vähän väsyttää ja mä pistin silmät hetkeksi kiinni. Hiiliapotin suoraan edään. Pidetään tää kameran pää tolleen, koska mä en nojaa tähän enää kyllä ikinä. Tuo on niin epämukava selällä ihan oikeesti. Mitä? Mitä selittää? Miten ne selittää? Shottia kun ne on jotain tekemässä. Mitä vitun shottia?
Eiks tää mukaan tarpeeksi tää kaapissa oleminen? Tää on tarpeeksi kidutusta meikäläiselle. What the fuck? Mitä? Aivan. Kiva kuulla. Kuvaatteko te siellä jotain? Mä kuulin jotain, että te teette jotain shottia. Mä tuun sun seuraavaksi hänen taas. Ai joo. Tuossa Jätkä teki oikein purilaisen. burgeria. Mä en säästänyt näitä korjaamusvirkoitsia, koska mä joudun olemaan tässä vielä jonkin aikaa. Voi ei, tuleeko vasta tunti täyteen? Voi ei. Voi 40 ei. minuuttia. Kohta tulee tunti täyteen. Let the dog be on the video. Just näin. Mä voisin tästä heti niinku... Vähän voisin, nyt olisi niinku periaatteessa mahis, mä voisin vaan tästä niinku livahtaa tästä kaapista ulos, mutta vittu. Sit käy huonosti. Minne mä laitan mun... Tuohon. Ei me nyt kumminkaan Antoni yksin hauta tänne jättää. No sitten kyllä mulla mielenterveys menisi. Ei viime kerralla. Mitä? Viime kerralla mitä? Eikö silloin mukaan mielenterveys? Ai niin. Mitä? Mä voisin paeta tästä nyt. Tulee kenkää. Tulee kenkää vai? Moi Cindy. Tulee kenkää. Voi ei mitä tänään. You fucking serious? Are you? Kattokaa mitä nää toi mulle. Nää toi mulle loput nallekarkin. Eli viime videon rangaistus. Ettehän tiedätte mitä silloin viimeksi kävi siinä. Mä söin näitä. Tähän siitä pieni kohtaus nyt. Se oli paha, se oli huono idea toi. Kattokaa miten kovia nää on. Nyt jäystä oikein. Ei nää mene. Ei mene, kun ne menee vaan tällaisen. Menet ihan oikeesti syödä. No sä nyt toit ne tähän, niin kai mun on nyt pakko. Ja mä oon muutenkin myöhästynyt videoiden teosta. No niin, hyvä. Tää ei tuu auttaa sit meinaa yhtään. Potki takas. Potki takas tosi pahasti. Here we go. Voi katsoa sun reaktio. Siinä meni ensimmäinen. Kaikki mä vaan vetän mun ja leuat ihan jumiin. Joo, ei tarvikaan. Se on oman tahtiin. No moi. Ai mä muistan, mä en saa tehdä sitä. Ei sitä vielä juttua. No moi. Kärsit se jo. Ai vittu. Siis mua... Vittu, se oli kunnon paine tänne näin. Alo. Pitäkö... Kumpi pahempi niinku... Onko niinku nämä pahempi vai niinku täällä itse oleminen? Koska vittu tää oli tylsää silloin kun te olitte poissa. Moi Cindy. Mitäs tyttö? Tiedä, mulla on silmäinen. Voi ei, Antoni kärsii. Mä kärsin mulle. Kärsin. Missä sä et ois kärsinyt nyt niinku? Siinä on mun mukitelinen. Ai kenkä saatana. Au. Mä innoittaa kun mä otan haukkua tästä, niin tänne sattuu ihan vitusti. Ai vittu. Mitä? Ei mitään. Tää näyttää just siltä, että sä kärsit niin paljon. Mitä näyttää? Tosi... Vittu, pitää nielasta aina. Mä innoittaa, kun aina kun mä teen jotain, niin tulee tänne niinku... Just niinku tänne No niin kovia karkkeja.
Vittu 5, ei kun... Neljä enää. Laita vaan äkkiä on aikaa tullut. Älä nyt laita siihen seinään reikää. Seinä on mulkku. Eikä ole. Voidaan mennä ihan katsoa se vanha video tonne. Ai vittu. Sitten mennään kattoo se vanha video tonne sillä kun sä kärsit täällä näin. Ei mene kokonaisena enää. 3 näitä jälkeen. Jätkä ihan itse sit laittoi itsensä kärsimään näin pahasti. Vittu. Mä vaan toin sulle, niin silleen, että otat sä. Jätkä, okei, laita kaikkia vittu sen nää. Onko täällä se IQ, joka on aina niin nollassa? Onko se miinus? Oh. Saatana. No mä pystyn. Mulla on tuska ikää. Ihan. En mä. Tarvii, kyllä mä pärjään. Olen varma. On oikein kyllä sen nyt, kunhan voisin. En mä. Miksei? En mä. Mikä siinä tekee vitsiä? Kun ei. EI tarkoittaa ei. NO means no. Mä en tiedä, pitäisikö mä antaa sun se viimeinen rangaistus nyt jo, vai onko se vasta tasalta? Mitä vittua? Onks tässä lisää vai? Siis se, noin allekarkit ei edes ollut tarkoitus sulle niinku rangaistuksena tuoda, mutta mä toin ne ihan muuten vaan. Mä ostin sulle kaupasta ihan oman rangaistuksen. Mikä se on? Näet sitten. Ai jaa. Se tulee lasin muodossa sulle. Mitä vittua? Se on juotavaa. Eiku soijaa? No ei ole soijaa. Siinä meni alle vitun karki. Karjala piirakka lisää. Tää on vittu viimeinen. Mitä vittua se nyt teet? Mitä vittua? Viimeinen rangaistus. Hyi vittu, mitä tää on? Haista niin, se seliteli siinä on. Hyi vittu, mitä paskaa toi on? Moi. Hello doge. Mikä se on? Hyi vittu, mitä paskaa toi oikeasti on? Moi Cindy. Maista niin saat tietää. No odotan nyt. Maista niin saat tietää. Ja se koko lasillinen pitää mennä. Miten niin? Eikä. Eikä oikeesti. Puoletaisi. Mitä vittu, tuossa tuoksu jotain... My fucking tongue is on fire. Hyi vittu, mitä paskaa tuo oikeesti on. Ota siitä hörppyä. Tuo tuoksu jotain... Onks toi inkivääriä? Mitä? It's so funny. Ja en tiedä. Voi olla, että siinä on inkikivääri. Voi olla, Inkikivääriä. Jaa. Voi olla, että siinä on. Voi olla, että siinä ei ole. Otatko riskin? Uskaltaa. Mä tuntuu, että silmää meni Mä jotain. kysyin, että onko sulla jotain allergioita, sä vastasit, että ei ole. Ei, mutta niin. Niin? Hyi saatana. Älä haista vaan maista. Kattokaa mitä litkua tää saatana on. Tuo on sisälläkin jotain vielä. Yi. Maistan, mutta loput mä en tuu juomaan. Mä oon liian... Hiistä. Eikö ole hyvä makusta? Hyi vittu ei. Eikö ole hyvä? Hyi vittu, ota takaisin. Mikä vittu tää? Ai! Mitä? Omena, inkivääri, kurkuma, akserola. Mitä? Mitä tää on? Oi.
Se on se mitä se sanoi seuraava. Hinta oli 2 €. Siis sanoit jotain tällaista. Niin. Tuossa haisee ihan hirveä. Marlinin shotti, vitamiini, C-vitamiini, vastustuskyky, omena, inkivääri, kurkkuma ja kerrallaan. Yhtäkkiä minä... Oliko kamala maku? On ihan hyvää. Oho! Jumalauta. Ei toi Niantic ottaa itsellensä kaikilta tosta niinku... Vielä auki. Kaikilta mitä se on nyt julkaissut ne. Mä en tiedä, toi vaan yhtäkkiä meni kiinni. Tai siis auki. Toi vaan yhtäkkiä meni. Vittu. Ei. Mitä sä siirsit siihen eteen? Nyt vittu lähti. Vittu. Kuinka paljon shittiä sä siirrät siihen? Nyt lähtee. Vittu, mä haluan päästä ulos. Mitä vittu? Mitä? Ai, mä en tuu edes jouluna vai? Ai jaa. Ei tänä jouluna vai? Vittu. Saatana. Paljonko juttuja te pistätte siihen? Silti se on ihan... kaikki olette ihan yhtä syyllisiä kuin toi yksi. Vittu mä tuun tällä avaimella kohta läpi. Päästä pois. Päästä pois. Päästä pois. Mielenterveys menee, päästä pois. Ne on pistänyt jotain ihan helvetin tiukkaa tähän, mä pääsen ulos. Fuck. Hei. En mä jaksa. Ei Antoni enää kauan, kyllä se jaksa loppua. Kas mut vittuu täällä? Kauan mä oon ollut täällä? Tunti 15. 15? Tunti 15. Niin, tunti 15 silti. Ja siis eikö hetkinen, ihan, eikä tunti 10. Jaha, tunti 10 vasta. Aivan niin. Mitä? Vittu kun sä koputtelet siihen. Sä oot niin kuollut kun mä tuun ulos täältä. Niin. Saatana. Sä ite suostuit siihen. Niin, mutta kun pienen terveys menee. Siinähän menee. Vittu. Mitä teillä on siinä ees? Asioita. Asioita? Vai asioita? Mitä asioita? Päästä pois. Kivaa. Tosi kivaa. 5 minuuttia. Tosi kivaa. 5 minuuttia. Niin. Pässi. Pässi. Mä näytän sulle kuka tässä on pässi. Ja miksi sä lähdet näin tyhmiä asioihin mukaan, että kestä? No kun se on se, että mun mielenterveys on mennyt. Sen takia. I have lost my sanity. Ok. Olet sitä kaapilla kohtuun. Tulee ruumiita kun mä pääsen ulos. Anto, kerro katselle kuinka kiva sulla on. Tosi kivaa. Ei kuulosta sitten. Tosi kivaa. Ihan oikeasti. Se on vitun kivaa. Kyllä. Puukotan avaimella ovea sille tökivää sille kuti. Vittu. 2 minuuttia, niin. Tää on pisimmät 5 minuuttia mun elämästä.
I'm going crazy as a something in the morning. 500 ml. Tässä on. Ne otetaan kylmänä. 20 sentin pantti. Tossa on QR-koodi. Kierrätä minut. No miksi mun pitäis sut... Mä kierrätän sut sit jossain vaiheessa. Sä olet sokeritosussa. Ei ole yhtään sokeria, mutta sä maistut jostain syystä samalla kuin normikokissa. Paitsi mä en oo maistanut normikokista niinku moneen vuoteen. Tai onko se nyt moneen vuoteen, tai en mä vittu tiedä. 26 minuuttia. Kohta se on ohi. Tää on niinku mun pisimmät 5 minuuttia ever. Miten tää on näin pitkä? Pääsen pois. Joo. Kyllä. Pääsen pois. Pääsen vittuun täältä. Vittu mä pääsen vittuun täältä. Take this shit. Hyvästi koppi. Ei tuu ikään. Jätä se ovi auki, että se vähän tuulettuu. Älä valoi kumminkaan, ei tarvi ottaa. Ei mitään. Meillä on kaikilla hyvä mieli. Onko? Tuleeko niitä videoita vähän parempaa tahtia? Siis siihen malliin ainakin, että mä tuun hulluksi. Kuka? Ai niin, hei, mun piti heittää alun tuossa aikaisemmin, että 5 tykkäystä pistetään Kimi Jumi jonnekin. Tupla, niin pistetään toi takas sinne. Ja sit se on, Pidemmäksi aikaa se on 5 tuntia sit sen jälkeen. Ja se nyt oli 1,5 tuntia, niin katsotaan 5 tunnin jälkeen sitten. Joo. Ei mitään, hei. Antoni lähtee editoimaan tämän. Katsotaan kuinka nopea tää tulee. Jos ei tule, se kärsii lisää. Se kärsii lisää. Se on sen punishment, se on meidän editoija ja kaikkea, niin hän kärsii. Ei mitään. Kiitos tästä. Hyvä nauttiminen varmaan. Eikö niin? Se oli vika muuten video tästä talosta. Niin, virallinen vikavideo. Virallinen vikavideo, kyllä. Jep. Mitä sitä lovebirds? Ei mitään. Kai nyt viimeinkin. Nähdään ensi videossa. Milloin se ikinä tuleekaan. Just näin. Menkää ottaa mun kanavan haltuun ja hänen kanavansa haltuun. Ehkä seuraavalla kerralla jossain kohtaa nähdään Minecraftin merkeissä mun kanavalla ja hänen kanavalla. Who knows. Ei mitään. Pistä toho. Se on moro. Moi moi moi.